Hei, san, täällä mä teen slaimia eikä kertaa, tai mä oon tehnyt mut videolla ja mun kaveri antoi tän ohjeen. Kiitos sille, ja se on tehnyt tätä ennenkin. Ja tässä ekana lukee huonoa slimeä. Okei. Tässä on huonoa slimeä. Siinä aina näyttää. Joukkohan lopiksi näyttää. Sitten sinitarraa. Ja toivon, että tää kelpaa, koska jos oli sinitarraa, mä lisäsin siihen helmimassa ja tää taisi mennä pitalle. Mä olin tehty sitä slimea. Mutta ei tullu. Sitten se kuului sekoittaa. Ai ai ai. Tästä tulee aika huonoa. Mä oon melkein ihan varma. Hei. Koska mulla ei oo tarvikkeita. Koska mä en jaksa vaan. Mä toivon, että tästä ei tule tämmönen, mutta sitten tässä lukee vettä. Tässä vesihana. Mä otin noin niinku mukava sinitarran pois. Ja tähän tuli palloja, mikä on ihan hoittu. Mä jäi ihan tätä, mutta sitten tässä lukee väriainetta. Missä se on olis? Väriainetta. Kyllä mä tuu sitten. Kriptussi. No ei. Ei varmaan kuole. Sitten vähän tää sekoittaa mun tukka. Ei tukka, kun tää tulee. Tää sormi tulee ihan tän väriseksi. Mä en osaa puhua. Punainen. Tää siis tuntuu ihan kivalta. Päästä näitä maasta. Tää näyttää oudolta. Ja värjen oo. Sori. Tai värjen melkein yhtään tätä. Mut ihan tiipan. Tää on ihan hyvää. Tää on hauskan väristä. Koska tää oli muuten silloin valkoista. Nyt on tämmöstä niinku aika tummaa.